Toteutushan oli vähän erilainen, mutta se panostettiin kunnolla niin kuin pitääkin aina kuuleman mukaan. Räjäytysnappi painettiin, niin ekana tippu katto ja Jarppi tippu rakennuksen sisälle ja sit kaatui seinät tälleen ja Jarppi jäi sinne niin kuin kaiken sen betonin moskan niin kuin väliin. Ja okay. Onni onnettomuudessa se niin kuin lähellä oli, ettei kuollut. Kyllä sit tietenkin niin kuin kylkiluuta murtui, aivotärähdystä tuli ja sormi murskaantui.